Eli joo, mä oon tosiaan Saija Westerlund-Kuk. Mä oon Folkhälsanilla perheet ja suhteet -osastolla perhetyön asiantuntijana, mutta nyt sitten sieltä osa-aikaisesti tutkimusvapaalla Turun yliopistossa teen väikkäriä. Ja ajattelin vähän tuoda tänne kolme pikkusen erilaista, mutta toisiinsa liittyvää tämmöistä ajatusten herättelijöitä. Esimerkiksi tämä vanhemmuuden uupumus on, mä tulin just illalla Brysselistä, siellä oli ensimmäinen kansainvälinen konferenssi tästä aiheesta, niin nämä on nyt ihan uunituoreita sitten nämä ensimmäiset. Onko tämä tuttu teille tämä käsite? Siitä muutama viikko sitten pyöri uutisissa juttua. Joku nyökkäilee. Eli tämä on erillinen työuupumuksesta, mutta vähän samantyylinen. Eli kun vanhemmat kokee, että nämä resurssit, tai nämä kuormittavat tekijät ja resurssit tai suojaavat tekijät on niin kuin kroonisesti epätasapainossa, niin silloin kehittyy tämä vanhemmuuden uupumus. Kyse on siis tämmöisestä kokonaisvaltaisesta emotionaalisesta uupumuksesta, mutta se mikä tässä on sitten se hyvin vahingollinen on tämä emotionaalinen etäisyys, mikä tavallaan niinku vanhempi varmaan aika epätietoisesti ottaa sen lapsesta sen uupumuksen aikana. Ja myös, että sitten tämä vanhemmuudesta koetun ilo niinku vähenee. Että ei jaksa enää nähdä niitä hienoja hetkiä tai sitä, miksi sitä vanhemmointia. Kun se vanhemmuus on tietenkin rankkaa, mutta kun siitä niissä pikkusissa arjen kultahippusista sitä voimaa saisi, mutta niitä ei enää jaksa nähdä. Ja se, mikä nyt sitten niinku uusimman tutkimuksen valossa näyttäisi olevan se kaikista niinku merkittävin, on tämä, että vanhempi itse tiedostaa, että hänen kokemuksessa vanhemmuudessa niinku huomattava kontrasti siihen aiempaan. Että mä en ole enää semmoinen vanhempi kuin mitä mä olin. Mä en ole semmoinen, mitä mä haluaisin olla. Tätä on tutkittu siis nyt viime vuosina ihan maailmanlaajuisesti. Tämä on huono kuva, mä puhelimella nappasin ton sieltä konferenssista, mutta siis se, mikä on hyvin jotenkin pysäyttävää, on, että anglosaksiset maat ja me länsimaat ollaan niin kuin vähän turhan hyviä tässä. Ja Suomi on sitten just niin kuin tuolla oranssisella alueella, että Matilla Sorkkila ja Kaisa Aunola on Jyväskylässä tutkinut tätä, ja Suomen tämä esiintyvyys on siis 4,9%. Tätä on jäsennelty niin, että vanhempi sit uupuneena on tietenkin ärtynyt, mutta sitten tämä synnyttää hirveästi syyllisyyttä ja häpeää. Paljon erilaisia psykosomaattisia oireita, ja sitten taas näistä varmasti johtuu nämä päihde- ja muut riippuvuudet. Mä en ollut ihan varma, tämä on suicidal ideation, niin se ei nyt välttämättä ihan ole alttius suomeksi, mutta kun mä en keksinyt sitä, niin kuin, kuka osaa kertoa, mikä se olisi se oikea sana. Ja samaten niin kuin, siis tämmöinen, että niin kuin on itsetuhoisia ajatuksia tai itsetuhoinen taipumus. Joku nyökkäsi, jes, kiitos. Ja sitten samalla niin kuin, siihen liittyen, mutta ehkä vähemmän väkivaltaisesti, on sitten taas tämmöinen ideation, tai sitten se ei välttämättä ole taipumus tai alttius, mutta tavallaan niin kuin, et haaveilee semmoisesta perheestä irtautumisesta, eikö niin, että mä menen ostamaan Iltasanomat enkä tuu enää koskaan takaisin tälleen.
Sitten tutkimuksessa, tähän oli itse asiassa tähän keskimmäiseen laitettu semmoinen, että olisi niin kuin lapselle seuraus, mutta mä ajattelen, että se jotenkin enemmän liittyy ehkä siihen vanhemmuuteen tai vanhemmointiin, koska lapsellehan siitä näistä kaikista ylimmäisistä on sitten muitakin vaikutuksia kuin pelkästään se, että hän joutuu laiminlyödyksi ja kaltoinkohdelluksi. Ja sitten myös parisuhteessa, että aiheuttaa parisuhteelle etääntymistä ja konflikteja, mitkä taas sit itsessään näyttäytyy lapselle harmillisena. Niin. Ja sitten on siis löydetty tosi vahva, tätä on tutkittu monella eri tutkimuksella ja myös niin kuin longitudinaalisella tutkimuksella, että tällä on yhteys sekä laiminlyöntiin että kaltoinkohteluun. Ja valitettavasti vanhemmat usein hakee tähän uupumukseen apua vasta silloin, kun se on jo mennyt niin pitkälle. Ja näyttää siltä, että nimenomaan tämä tunneperäinen etäisyyden otto tämän uupumuksen lisäksi näyttää olevan tässä avainasemassa. Tämä on jotenkin niin itsestään selvääkin, että jos sä oot tosi väsynyt ja sit susta tuntuu, että sä teet niinku vaan ne välttämättömät, pakolliset, tarpeelliset, niin sä varmaan niinku osittain ihan itseäsi suojellaksesi myöskin vähän väännät sitä tunnelatausta lapseen pienemmäksi, eikö niin? Mutta sitten sehän myös aiheuttaa sitä, että on jotenkin helpompi kaltoin kohdella semmoista, joka on enemmän, no ei nyt esine, mutta joka ei ole niin, kuin niin lämpimästi lähellä. Hyviä uutisia olisi sitten se, että tätä voidaan interventioilla hoitaa ja Nämä interventiot ei vaan vähennä tätä uupumusta, vaan se näkyy sit myös siellä kaltoinkohtelun ja väkivallan vähentymisen aika nopsaan. No niin, ja tästä siis tiedetään niin kun näistä taustatekijöistä kansainvälisesti tiedetään niin kun yhteiskuntatasolla kyllä, niin kun varmaan huomasittekin siitä kartasta, että maissa, joissa on tämmöinen, mitä individualistisempi kulttuuri on, mitä korkeampi tämä Human Development Index on, ja valitettavasti myös mitä tasa-arvoisempi yhteiskunta on, sitä suuremmalla todennäköisyydellä varsinkin äidit uupuu. Ja tämä oli se, mikä jossain vaiheessa tässä viikonloppuna mun tekee mieli niin kuin mennä, että ei, mä en halua kuulla enää, koska arvatkaa mitä, Suomi nostettiin siellä tietenkin, että hei, suomalainen yhteiskunta on niin kuin kaikista tasa-arvoisin näistä, mitä nyt on tutkittu ja mitä se tarkoittaa. Suomalaiset äidit on siis niin kuin maailmanlaajuisesti jotenkin tässä riskiryhmässä ja sen ajatellaan johtuvan just siitä, että kun yhteiskuntatasolla äidit tietää ja siis suorittaa tätä tasa-arvoisuutta ja käy töissä ja sit se ei niin kun ole vielä filtteröitynyt sinne kotiin asti se tasa-arvo. Et vanhemmat usein ennen lapsia on sitä mieltä, että heillä jaetaan sit kaikki kotityöt ja lapsenhoito tasan, mutta kun se lapsi tulee perheeseen, niin arki onkin jotain ihan muuta. Et siinä on niin kun nämä apua, expectations, odotukset, niin, että nehän siinä niin kuin romuttuu, ja tästä siitä vähän olisi kyse. Mutta sitten taas niin kuin yksilötasolla ei vielä tiedetä hirveästi, että mikä tähän niin kuin altistaa, ja mä ajattelin, että yksi mikä tähän voisi auttaa tätä miettimään on nämä ACEit. Eli niin kuin nämä lapsuuden kaltoinkohtelukokemukset. Onko nämä tuttuja? No nyt on enemmän nyökkiviä. Apua, nyt mä unohdin katsoa kello. No sitten, hyvä. Okei. Mä yleensä puhun nopeasti, mutta. No joo. Elikkä ihan kertauksena niille, jotka ei ole näihin ennen törmännyt. Tämä alkuperäistutkimus on parikymmentä vuotta vanha,
Ja en nyt mene tässä kohtaa enemmän niihin taustoihin, mutta ihan nopeasti siis on pystytty jaottelemaan nämä niin kuin kolmeen eri tyyppiin. Eli jos ennen 18 ikävuotta on elänyt jonkun näistä teemoista läpi, niin aina niin kuin yksi tämmöinen kokemus on yksi eissi. Ja niin kuin tuossa näkee, niin ne on niin kuin jaoteltu fyysiseen tunnepohjaiseen ja sitten seksuaaliseen väkivaltaan, sitten fyysiseen tai tunnepohjaiseen laiminlyöntiin ja sitten tämmöiseen niin kuin kotona olevaan toimintahäiriöön. Et jos vanhemmalla esimerkiksi on ongelmia päihteiden käytön tai mielenterveyden kanssa, jos kotona on ollut lähisuhdeväkivaltaa tai jos jompikumpi vanhemmista on ollut vankilassa. Tai sitten oikeastaan toi vankila ja avioero on molemmat siinä mielessä niin kuin samansuuntaisia kuin myös se tästä puuttuva eissi. Eli että jos on jommankumman vanhemmista menettänyt, että niin kuin hän on poissa elämästä, mistä se nyt sitten johtuukaan, niin se lasketaan sitten eissiksi. Nämä on jotenkin ihmeellisesti silleen näyttää, että sillä ei sinänsä ole väliä seuraamusten kannalta, että mikä näistä eisseistä sulla on, tai niin kuin, että minkä näköinen se kombinaatio on, vaan se on tämä lumipalloefekti, mikä näistä tekee haavoittavia. Eli mitä enemmän eisejä, sitä suuremmaksi se riski kasvaa. Ja nämä eisit tavallaan niin kuin, ei sit jotenkin tuottaa semmoista niin kuin ehkä epäsuotuisaa suhtautumista itseen ja toisiin ja siihen, mitä ympärillä tapahtuu. Siis ei suhtautumista, mutta tulkintaa, ymmärrättekö te, mitä mä tarkoitan. Mä nyt sanon sen vähän jotenkin kömpelösti, mutta osittain tämä siis näyttäytyy tietenkin siinä, että mitä enemmän eissejä, sitä suuremmalla todennäköisyydellä itse niin kun tää elämäntavat on ehkä semmoisia niin kun terveydelle haitallisia, niin kuin tuosta yläriviltä näkee. Mutta se, mikä näissä se niin kun, mihin tämä tutkimus sit päätyi silloin parikymmentä vuotta sitten jo, on se, että jostain syystä, silloin ei vielä ymmärretty ihan miksi, mutta vaikka kontrolloidaan niin kuin koulutustasoon tai niihin terveellisiin elämäntapoihin, niin silti nämä eissit lisää sit niin kuin psyykkisen, fyysisen ja sosiaalisen terveyden kannalta näitä riskitekijöitä. Eli että paljon suuremmalla todennäköisyydellä esimerkiksi sit, on masennusta. Se ei ehkä ole kovin yllättävää, mutta että tämä riski näkyy myös esimerkiksi sydänsairauksissa tai vaikka luun murtumissa, niin se on jo enemmän semmoinen tekijä, mitä niin kuin, joka ei siis selity tällä omalla terveyskäyttäytymisellä, vaan jollain muulla. Ja sitä jotain muuta ei vielä silloin parikymmentä vuotta sitten oikein ymmärretty, että mistä se johtuu, mutta nyt on ajateltu, että se on se stressivaste. Eli kun sä pienenä ihmisenä, niin kun stressi kuuluu elämään ja kun se stressi nousee, niin sit meidän pitäisi kans niin kun rauhoittua. Mutta jos me ei voida, koska me eletään aina vaan sitä samaa arkea ja se stressi nousee ja sit se pysyy siellä koholla, että meidän systeemi ei koskaan niin kun saa palautua, niin se on se, mikä sit pitkällä aikavälillä on meille vahingollista. Nämä on Englannista ja Walesista tämmöiset palkit, mistä pikkusen näkee näitä, että miten eri tavalla nämä eissit voi näyttäytyä. Nämä on
riskit niin kuin jaoteltu silleen, että jos sulla on enemmän kuin 4 eissiä, niin ne on sitten niin kuin yhdessä palkissa. Muuten on 0, 1, 2 tai 3. Se, mikä mulle jäi sanomatta tuossa alussa, on ehkä se esiintyvyys, että siis melkeinpä puolella ihmisistä, oikeastaan siinä ei hirveän suurta eroa ollut Amerikasta tai sit Euroopastakaan, mutta melkein puolella on 1, ja se on useimmiten se vanhempien avioero, mutta yllättävän monella on jo sitten niinku 4 plus, että se on jossain 10% paikkeilla väestöstä. Eli se tarkoittaa sitä, että näissä sit koskee meistä suurinta osaa, ja siksi näistä on niin tärkeä puhua. Kun aikuiset miettii niin kuin lapsuuttaan, semmoiset, joilla on ollut monta eissiä, on myös, nämä on sitten tietysti semmoisia, että nämä on niin kuin itse raportoituja, mutta silti 60% aikuisista on ollut lapsena terveysongelmaisia, on ollut kaikkea epämääräistä, päänsärkyä, vatsakipua ja tämmöistä. Mutta se, mikä on ollut tämmöinen suojaava tekijä, mikä ei varmaankaan tule yllätyksenä tässä porukassa, on, että jos on ollut joku turvallinen aikuinen tai vaikka joku jalkapallovalmentajakin, tai sitten, että on ollut lämpimät suhteet ystäviin, niin silloin se on vähentynyt, että semmoisista monieisseisistä aikuisista tämä on vain 21%. Mutta olisi tosi tärkeää, että vanhemmatkin tulisi tietoisiksi näistä eisseistä ja niiden kauaskantoisista vaikutuksista. Osittain siksi, että se ehkä pysäyttää tarkastelemaan sitä niin kuin omien lasten tämänhetkistä arkea vähän eri lailla, mutta myös sitä omaa vanhemmuutta. Eikö niin? Ja kun mä tuossa sanoin vähän aikaa sitten, että nämä eissit niin kuin vaikuttaa siihen, miten me tulkitaan omaa itseämme ja omaa toimintaamme ja toisia ihmisiä meidän ympärillä, niin silloin voi ajatella, että tämä niin kuin ymmärrys omaa toimintaa kohtaan pikkusen kasvaa, ja sitten kun me ymmärretään jotain paremmin, niin meidän on helpompi tehdä myös muutoksia. Ja tämä, mitä Päivi tuossa ihan alussa sanoi, nyt minulla on se lappu tuolla pöydällä, mutta jotain, mitä sä sanoit, oli, niin kuin, että nämä niin kuin coping-mekanismit on ollut silloin aikanaan ihan oikeat ja ymmärrettävät, eikö niin? Että niin kuin se, miten me ollaan siitä, kiitoksia, se, miten me ollaan siitä arjesta selviydytty, niin ne saattaa niin kuin nykyhetkessä olla semmoisia vähän epäsuotuisia tapoja toimia, mutta ne on ollut aikanaan elinehtoja. Ja että on mahdollista muuttua. Sitten meillä on myös paljon tämmöisiä positive childhood experiences, että ymmärretään se turvallisten ja tukea antavien suhteiden merkitys, ymmärretään miten tärkeää on pitää huolta itsestä, ja ymmärretään miten tärkeää on sekä niin kuin itse että muiden avulla sit tukea tätä mielenterveyttä. Nyt mä katson, että mä ehdin vielä sinne toiveikkuuteen. Kun on sit tutkittu, että mikä on sit tämmöisiä suojaavia tekijöitä, näistä osa on semmoisia, mihin me ei välttämättä itse voida vaikuttaa, mutta osa on sit yhteiskuntatasollakin tosi tärkeitä. Ja mä ajattelisin, että teille, jotka täällä istuu tänään, miten huomattavassa asemassa on ollut tämä, että on ollut tämmöisiä myötätuntoisia kannattelevia kokemuksia nimenomaan ammattilaisten kohtaamisesta, että on saanut kokea, että joku näkee ja joku puuttuu ja joku ymmärtää, että ei jää yksin sit siihen. Ja siitä me tuossa vähän poristiin kanssa äsken tuossa pikkuisessa ryhmässä. Ja lapsilla, tai siis tämä eissit valitettavasti on periytyviä.
Ja se tarkoittaa, että lapset, jotka tällä hetkellä elää tämmöistä eis-arkea, heidän vanhemmilla on sit usein myös eissejä ja tämä taakka on silloin tavallaan kaksinkertainen. Ja tätä periytyvyyttä on siis todettu nimenomaan sit kaltoinkohtelun ja mielenterveyden ongelmien ja päihdekäytön suhteen. Mutta se, mikä myös tietenkin on varmaan suurimmalla osalla tiedossa, että väkivallalle altistuminen niin lisää sitä sekä tekijän että kokijan muodossa kierteen jatkumista. Mutta siis, vähän samalla lailla kun näitä vanhemmuuden uupumusta voidaan seuloa, ja Jyväskylän seudulla siis seulotaan neuvoloissa, eissejä on myös kokeiltu seuloa ihan niin kuin peruspalveluissakin. Työntekijät on etukäteen epäröinyt tätä. He on kokenut, että se mahdollisesti on vähän tunkeilevaa tai tälleen niin kuin triggeröivää tai uudelleen traumatisoivaa. Mutta jos työntekijöille on annettu niin kuin riittävä perehdytys, niin on sitten näyttänyt siltä, että tämä on kuitenkin koettu hoidollisena. Ja sitten mun mielestä on tosi tärkeää, että jos ei kysytä, niin aikuisilla on kestänyt 9-16 vuotta ennen kuin he on kertonut kenellekään näistä eisseistä. Kun ne eissit on siellä joka tapauksessa, kysytään niistä tai ei, puhutaan niistä tai ei, mutta myöskin tämä niin kuin merkityksellisyyden lisääminen ja muutoksen motivoiminen, mä ajattelen, että ne voi olla tosi tärkeä työkalu siihen. Että ymmärtää sitä nykyistä taakkaa eri lailla, mutta osaa myös määrittää uudelleen sitä nykyistä tilannetta. Sitten on myös nähty, että tämä on niin kuin helpottanut tämmöistä itseohjautuvuutta, että asiakkaat hakeutuu oikein ja oikea-aikaisesti niin kuin palvelujen piiriin. Ja mä mietin tuossa viikonloppuna, että mitä jos niin kuin tässä vanhemmuuden uupumiskonferenssissa, kun puhuttiin nimenomaan siitä, että tosi harvoin vanhemmat hakee apua uupumukseen ennen kuin se on mennyt niin pitkälle, että he on käyttäytynyt semmoisella tavalla, mitä eivät olisi halunneet, niin olisiko tässä se vastaus siihen? En tiedä. Tästä mä haluaisin ihan pikkusen vaan puhua. Walesissa tätä on siis pilotoitu neuvoloissa, että on ACE-seulottu. Ja nämä, mitkä mun mielestä oli tosi merkittäviä, tuossa niin kuin näette, toi esiintyvyys on Walesissakin aika samansuuntainen kuin esimerkiksi Amerikassa. Kun neuvolassa äideiltä kysyttiin näistä eisseistä, 43% kertoi ensimmäistä kertaa kenellekään viranomaiselle, että heillä oli eissejä. Ja 91% oli samaa tai vahvasti samaa mieltä siitä, että niistä oli sopivaa, ja 81% sitä mieltä, että niistä oli tärkeää kysyä. Ja sitten jos tätä peilaa siihen, että miten ymmärrettävästi työntekijät on epäröinyt ennen seulomista, että onko tämä ihan okei, niin kyllä se asiakkaiden kokemuksesta on kuitenkin nimenomaan niin. Ja sitten, että ylivoimaisesti valtaosa oli sit sitä mieltä, että kun näistä eisseistä puhuttiin, niin se apu ja tuki, mitä he saivat, oli sit niinku parempi tasosta, koska heillä oli nyt se kokemus, että se terveydenhoitaja ymmärtää sitä äitiä niin kuin eri lailla, kokonaisena ihmisenä, eikä vaan niin kuin arvioi sitä vanhemmointia tai vanhemmuutta. Ja tämä on taas semmoinen, mitä mä mietin viikonloppuna, että kun pohdittiin, että miksi länsimaat, että miksi niin kuin länsimaissa tämä vanhemmuusuupumus on, esiintyvyys on niin paljon korkeampaa kuin muualla, niin yksi oli tämä suorituskeskeisyys. Että koska meillä pidetään niin tärkeänä sitä, että me ollaan niin kuin positiivisesti vanhemmoidaan, koska meillä kasvatetaan lapsia siihen, että he saavat, on toivottavaa, että he ilmaisevat oman mielipiteen ja että heitä myös kuunnellaan, niin siinä tulee tämmöinen
vähän hassu tilanne, että kukaan meistä ei varmaankaan ole sitä mieltä, että asia pitäisi olla toisin, mutta tietenkin, jos vanhemmuutta katsoo suorittamisena, niin yksi syy siihen, miksi erilaisissa kulttuureissa se uupumus ei ollut niin korkeata, oli se, että kun yhteiskuntatasolla se menee niin, että totellaan. Että ei tarvitse, että se vanhemmointi on enemmän niin kuin ylhäältä alaspäin, eikö niin? Joo. Niin, ja sitten siis työntekijät myöskin sit raportoi, että heille tuli isompi ymmärrys sekä niistä asiakkaan pulmista, mutta että he tosi monesti sanoivat, että heille tuli tämmöinen niinku ennakko-oletusten haastaminen, että harvoin ne moni-eisseiset vanhemmat oli niitä, ketä olisi arvannut, koska eihän se eis-numero ole kellään otsassa, mutta se ei välttämättä sit olekaan aina se, ketä ajattelisi alun perin. Ja kun me nähdään se ihminen kokonaisena ihmisenä, niin se lisää myös sitä luottamusta. Ja työntekijät koki, että ja myös vanhemmat, että sitten tämä niinku kanto myös tulevaisuuteen, että sitten on helpompi myös tulevaisuudessa avautua sit mahdollisista pulmista. Että on semmoinen olo, että sulle uskaltaa puhua. No niin, ja sitten tämä toiveikkuus. Eli kun on tutkittu nuoria aikuisia, joilla oli monta eissiä, ja verrattu semmoisiin, joilla ei ollut eissejä, niin tämä, että miten tarkastelee itseään ja paikkaansa maailmassa, näyttää tämmöiseltä, että monieisseisenä, ja tämä on niin kuin tavallaan osa näistä on just tätä stressivastetta, että kun ei tunne niin kuin oloansa rauhalliseksi tai ei tunne kuuluvansa joukkoon, kokee, että ei pysty niin kuin ajattelemaan selkeästi tai jäsentelemään ajatuksia tai ratkaisemaan ongelmia positiivisesti. Mutta nämä ihan viimeiset on mun mielestä niitä kaikista pysäyttävämpiä niin kuin meidänkin näkökulmasta, että kuusinkertaisesti todennäköisemmin ei ollenkaan tai harvoin tuntenut olevansa merkityksellinen. Ja sitten, että ei ollenkaan tai harvoin tuntenut toivoa tulevasta. No, mistä sä ammennat sitä motivaatiota muutokseen, jos se tulevaisuus on jotenkin epämääräinen harmaa möykky tai sulla ei ole semmoista oloa, että sä oikeasti pystyt tekemään toisin? Elman Yguin on Yhdysvalloissa tutkinut toiveikkuutta tosi paljon, ja he tekevät myös yhteistyötä esimerkiksi poliisien kanssa. He toivoisivat, että me tultaisiin paremmaksi tunnistamaan tämmöiset epätoivon askelmat, tai ehkä enemmänkin tunnistamaan, että kun me kohdataan ihminen, missä kohtaa hän on täällä epätoivon askelmilla. Eli kun elämä meitä vähän tönii, niin tämä ensimmäinen askel on, että me suututaan ja turhaudutaan. Ja tämä on ihan normaali reaktio silloin, kun odotukset ei täyty. Ja tämä on ehkä taas, jos miettii niitä tasavertaisia äitejä, että voiko tätä miettiä näiden epätoivon askelmienkin kanssa. Eli kun me oltiin sovittu, että meillä vanhemmoidaan just 50-50, ja sitten se ei ehkä olekaan ihan niin, niin suututaanko me sitten ja turhaudutaan ensin. Jos se elämä jatkaa samaa rataa, tämä toinen askelma on sitten epätoivo. Eli me pidetään vielä kiinni siitä tavoitteesta, mutta me ei enää niinku löydetä semmoisia vaihtoehtoisia polkuja sinne. Ja me ei niinku pystytä soveltamaan sitä tavoitetta, vaan se on meidän mielestä edelleen niinku se päämäärä. Ja tämä tekee sen, että se toiveikkuus vähenee ja motivaatio laskee. Ja se viimeinen askel on sitten apaattisuus. Silloin tuntuu, että se tavoite on ulottumattomissa ja meidän energia on lopussa. Ja mä ajattelen, että tämä on ehkä sitten se, mikä siellä vanhemmuudessa näkyy siinä niin kun tunne, että me niin kun väännetään sitä termostaattia pienemmälle. Ehkä. Että se
ulkoapäin tuleva odotus ja se niin kuin oma toive siitä, että suoritetaan semmoista täydellistä vanhemmuutta, niin ehkä sitten tekee tämän. Mutta toiveikkuutta ei voida vaan mitata, vaan sitä voidaan myös lisätä. Ja mikä on tärkeää on se, että me tunnistetaan, että missä niin kuin tässä toiveikkuuden kolmiossa se on, missä, mihin me sitä tukea tarvitaan. Eli joskus on silleen, että me tavallaan tiedostetaan, minne pitäisi mennä, mutta me tarvitaan muiden ihmisten tukea ja tsemppausta siihen, että me jaksetaan. Joskus meillä taas on tämä suunnistuskyky uupuu, eli silloin me tarvitaan toisten ihmisten tukea siihen strategiseen suunnitteluun. Että okei, nyt tämä ei onnistunut näin, mutta mitä jos tehtäisikin näin? Tai tämän sorttinen apu ja tuki ei nyt just teidän perheelle, mitä jos me tehtäisikin näin? Nämä on wayfinding ja willfinding näiden amerikkalaisten mielestä. Ja ACEt siis lisää toivottomuutta, ja silloin tämä sekä nykyhetken tarkastelu että tulevaisuuden hahmottaminen voi olla hankalaa. Meillä on niin kuin tämmöinen näköalattomuus. Ja silloin mä mietin joskus sitä, että paljonko tämmöinen muutosvastarinta, mistä paljon puhutaan, niin mitä jos se onkin toivottomuutta, jos me mietitään sitä niin päin, auttaako se meitä sitten kohtaamaan ihmiset eri lailla. Kaikista tärkeintä sekä tämän uupumuksen että näiden eissejen kanssa olisi, että me pystyttäisiin normalisoimaan ja hälventämään sitä häpeää, koska se häpeä ei ole kenellekään hyväksi ja sitä on raskas kantaa. Ja sitten, että me tuetaan niin kuin tätä itsesäätelyä ihan ajatusten, niin kuin miten me tulkitaan itseä omaa toimintaa, miten me tulkitaan omia tunteita ja miten me tulkitaan sitä omaa käytöstä. Dennis Sleepy on sanonut, että joskus toiveikkuutta pitää lainata toisilta. Gwynne ja Hellman on tutkinut, että jos vanhemmat on riskiryhmässä, niin tämä toiveikkuuden tämmöinen toiveikkuusinterventio lisäsi tämmöistä positiivisen vanhemmuuden toteutumista ja vähensi kaltoinkohtelun riskiä. Ja hyviä uutisia sitten, että myös työntekijöiden keskuudessa lisääntyi tehokkuus, paitsi sitten mulla aina tulee semmoinen olo, että onko se enää hyvä asia, että me lisätään taas tehokkuutta. Että hei, nyt me osataan vielä paremmin. Mutta se lisäsi myös työtyytyväisyyttä ja vähensi työntekijöiden vaihtuvuutta. Ja burnout ja sijaistraumatisoituminen vähentyi. Ja jos se siis toimii työpaikalla burnoutin vähentämisenä, niin miksei se toimisi myös siellä vanhemmuuden burnoutin vähentämisenä. Tätä ei kukaan vielä ole tutkinut. Mutta nyt siis tutkitaan, eli pilotoidaan THL:n kanssa yhteistyössä tässä 2020, joka tulee hurjaa vauhtia lähemmäs, sekä tämmöisiä vanhemmuuden uupumusseuloja, ei-seuloja, joissa vierellä kulkee tämmöinen resilienssikartoitus ja sitten toiveikkuutta. Että me tiedettäisiin, että mikä tämä esiintyvyys on Suomessa, miten nämä on yhteydessä ja saataisiin tämä mittari WHO on tekemäkin validoituu Suomeen. Jes, 1 minuutti meni yli. Kiitoksia.